Joo, tässä taas. Tässä on juttua siitä, että ravintola-ala alkaa jo lopultakin päästä tästä koronan aiheuttamasta sotkusta niin kuin vähän ohi. Eli ehkä niiden kannattavuus rupeaa paranemaan. No, kannattavuutta on vähän paranneltu myös veronkierrolla. Tässä oli hieman veronhallinto teki vähän tutkimuksia, että vuoden 2017 jälkeen se löysi valvonnassaan ravintola-alalta 19,5 miljoonan euron edestä maksamattomia veroja. 8 miljoonaa oli maksamatta jääneitä yrityksen tuloveroja sinänsä, ja kaikkia valvonnassa löydettiin 40 miljoonan euron edestä salattuja tuloja. Ja tässä vaiheessa sinänsä ei tiedetä vielä, että kuinka paljon näitä on tapahtunut, koska kaikkia ei ole välttämättä ja hyvin todennäköisesti ei ole saatu kiinni. Eli verotarkastuksia ja muita yritetään nyt tehdä tässä vaiheessa näihin satoihin ruokaravintoloihin eri puolilla Suomea. Eli pyritetään tehostamaan tätä verovalvontaa sinänsä. Niin, kun rahasta tulee pulaa, niin ruvetaan vähän valvomaan sinänsä tarkemmin sinänsä. Mutta ongelma on siinä, että niin, siihen valvontaankin täytyy käyttää resursseja, että missä vaiheessa se tasapaino löytyy, että meneekö valvontaa yhtä paljon resursseja kuin siitä saakin sinänsä. Eikö se ole se niin kuin optimitilanne sinänsä, että no, voi olla vähän vähemmän sinänsä, että se uhka, että niin, tullaan tarkastamaan ja sitten tuleekin ongelmia sinänsä. Ja tässähän oli havaittu, että näissä ravintoloissa sinänsä, että aika merkittävä määrä veroja välttelevien ravintoloiden yrittäjistä on taustalta ulkomaalaisia sinänsä. No, tästähän on juttuja siitä, miten sitä työvoimaa on käytetty suoraan orjamaisessa asemassa. Ja tämä tietenkin ne, jotka ravintolat, jotka toimii lakien säännösten mukaan ja ihmisoikeudellisesti, niin niitä rangaistaan veroilla, koska no, niillä normaalilla veroilla, että hei, maksakaa tämä normaalisti, ja sitten ne, jotka rikkoo, ne pärjää paremmin. Sen takia suuryrityksillä on niitä veronkierto-osastoja, mitkä ne noudattaa täysin lain kirjainta. Ei tietenkään se henkeä, mutta sillä tavalla ne pärjää sinänsä. Tai sitten tukea maksetaan valtion puolelta, niin kuin Finnair ja muut vastaavat. Ne pidetään ilmassa ihan väkisin. Niin tärkeitä. Ja olihan Saksassa se energiayhtiö Uniperikin, joka pidetään pystyssä valtion varoilla tai lainavaroilla. Mutta tai veroja välttelevät ravintolat, no, ne maksaa työntekijöille pientä palkkaa. Ja samalla niin kuin tässä tulee, niin kuin, että työntekijällä on mahdollisuus saada samanaikaisesti työttömyystukea. Eli no, valtio ei saa verotuloja. Ja sitten se joutuu vielä maksamaan tälle työntekijälle, niin kuin, vaikka se on töissä. No, hieno juttu sinänsä vai mitä? No, kaikenlaista yritetään tätä tilannetta torjua. Tässä suositellaan, että verohallinto kehottaa käyttämään korttimaksua, että silloin jää ainakin jälkijärjestelmään. Ja sitten kun siinä on myös kaikki kuitit ja muut vastaava, niin veronkierron selvittämistä tämä auttaa merkittävästi. No, varovaisuuteen kannattaa olla. Asiakkaat, no, pyytäkää maksusta kuitti, jossa näkyy erittely ostetusta tuotteesta. Jos siinä ei näy, kuitissa ei näy ihan erittelyä tai vähän epäluuloinen, niin kannattaa vähän suhtautua vähän, että mitäs tässä on nyt tekeillä. Mutta luuletko, että tämä tapahtuu? Ihmiset menee halvimman tuotteen perässä. Tai sitten jos tämä on oikeasti ulkomaalaistaustaisia, niin kuin nykyään havaittu, niin ne on omissa oloissa, omissa alueillaan, niin ne ei välttämättä kerro eteenpäin ja maksaa käteisellä tai muita vastaavaa. Tätäkin on tapahtunut. Niin, sitten ihmetellään, että miten tässä nyt näin on käynyt. No, katsotaan miten käy. Ravintola-alalla ollaan nyt vähän piristymässä, mutta nähtävästi osa niin kuin ottaa tällä veronkierrolla ja muilla niin kuin vähän etumatkaa sinänsä muihin. Ja no, lailliset yrittäjät ja kunnon yrittäjät kärsii tässä tapauksessa. Ja sitten kokonaisuus myöhemminkin kärsii. Toivottavasti tämä saadaan torjuttua, mutta etupäässä kannattaisi kai pyytää, että niin kansalaiset olisi valppaita ja koettaisiin valvoa, mutta se saattaa olla kanssa vähän liikaa pyydetty. Tässä kaikki. Jatko.